Λείψη του μπέρα. Joulu on taas, joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Hyvää joulun odotusta. Lähin aika hienosti mukaan tuohon. Lähit hienosti ja se on hyvä, kun sulla on tämmönen basso ääni ja mä oon sitten tämmönen helaritenori, niin menee hienosti yhteen. Mä oon muuten ton, siis mietipä se joulupuu on, niin sitä on niin monta kertaa laulettu vitsille, että mä en edes osaa mitään muuta versiota kuin se, missä se on varastettu. Mitä se on? Onks joulupuu on rakennettu. Miksi sä pyydät ja dissaat heti? Eikö se tuli jotenkin, se oli niinku... Joulu on sitä ei ota selvää, että onko se niinku, vedät sä läskiksen vai... Tota niinku... mä oon kuullut just, että miksi sun pitää pelleillä, kun mä annan kaikkeni. Jossain videossa oli kommentoitu, että joku herrasmies oli kattonut videota ja sitten vaimo oli huikannut vaan sieltä taustalta, että kylläpä laulaa huonosti toi jäbä tossa. Niin, joo, vähän tietämättä kurja... kuka sä olit niin, vielä. Vähän kurja fiilis, mutta mä haluaisin esitellä nyt mun joulupaidan. Ja tämähän näyttää ihan perus tämmöiseltä ugly Christmas sweater paidalta. No, sä voit istua alas siihen, niin mä voin... Yeah. Okei, okay, onko tässä paidassa nyt jotain erikoista? On, nimittäin kattokaas nyt Rudolph the Reindeerin nenää. Ota. Oh, how fine is to ride with one horse open sleigh. Toihän ei kukaan kuule sitä. Mut siinä on hyvä, siinä on valo. Varmaan kuulee, kun mulla on mikrofoni tässä vieressä. Mutta tota, siellä on siis nenässä valo ja laulu soi, aika hieno. Ehdoton, jos me oltais tässä näin kuule, hei nyt tota, näitä paitoja ja vaatteita esittelemässä, niin toi olisi kyllä varmasti niinku semmonen menekkituote. Joo, meinatko muuten pukeutua jouluna tämmöiseen rumaan laitaan? Ehdottomasti, kyllä mulla tulee tästä itelle tulee heti joulunen fiilis. Ja nyt on pakko todeta, että tänä vuonnahan joulu ei ole koskaan ollut näin lähellä, kun se on nyt just tällä hetkellä. Mind blown. Mutta nyt on semmoinen tilanne siis, että me avataan täältä näin näitä taktikin meille lähettämiä kuule joulupaketteja. Ja me arvotaan nämä teidän katselijoiden kesken. Eli sinne kommenttikenttään käyt kertomassa kohta, kun sä oot nähnyt, että mitä täältä paljastuu. Että hei, mä haluun ton. Mä haluan antaa ton kummipojalle, mä haluan antaa ton omalle pojalle, mä haluan antaa tyttärelle, isälle, äidille tai jollekin muulle. Mut nyt täyttää taas, että olisi jotain isoa pakettia. Mulla on vahva epäilys, että kun meillä on aika monta päivää ollut lautapelejä, että oisko nyt jotain, hei. Sitä osastoa, mitä mä halusin pienenä. Leluja, leluja ja leluja. Wow, on täällä ainakin mulla. Herre good. Mikä sulla on siellä? Mi damen och herrar. Meillä on täällä Bruderin oikeesti... Onks tää nyt paloauto? Joo, ja mulla on vielä isompi letku. Kato tätä. Miksi pitää letkulla flexata? Tadaa! Morjes, ja mulla on sitten palopäällikön auto. Palopäällikön auto, ja sitten täällä on, nyt on ihan pakko heti ottaa niinku selville, että onks jotain, tiedätkö, valoa, lähteekö jotain ääntä? No täällä on ainakin light and sound. Täällä on pillit ja kaikki. Täällä on light and sound, kyllä. Ja tässä on patterit mukana, mikä on mukavin juttu siis sinällään, että tämän saa heti niinku leikkeihin mukaan. Joo, ja sitten saa niinku... ne patterit pois myös, sit, kun faijal menee hermoon. Tiesitkö sä sitä kuulee, että hei, meillä on suvussa tää niinku palomiehenä oleminen, niin veressä. Niinkö? Mun iso-isä oli kuule palomias aikoinaan. Tuossa Korkeavuoren kadulla on kuule edelleenkin siellä seinässä, niin on kunniataululla nimi. Onko näin? Oh, eli taas niinku, tää voisi olla hyvin niinku semmonen juttu, että miksi, mut sen takia mä varmaan niinku dikkaankin tästä heti. Niin, kyllä. Kyllä mä tiedän, että jos mä olisin pienenä poikana tämmöset saanut, niin olisi lähtenyt järki. Hetkinen, katsotaan. Joo. Vielä. Mut nyt on semmonen tilanne. Oh no, kato jaa, en mä huomannutkaan. Tossa on vielä tommonen niin kuin paloasema. Mulla. Messissä. Joo, kato, se on tuolla, se on tommonen taiteltava, se on tuolla messissä. Täällä on paloasema messissä vielä. Mä sanon, että tän setin kun täräyttää oikeesti 4-5V mukulalle, niin se on joulukuule siinä. Siinä jää kuule äitille ja isille jää vähän niin sanotusti luppuaikaa, nimittäin skidit varmaan muutaman tunnin kerkeä hei tota, noiden kanssa vähän kikkailla. Sanos muuta. Kommenttikenttään, käyt laittamassa, osallistut arvontaan ja sit laitat meidän kanavan tilaukseen. Ja huomenna me avataan luukku numero 18, älä missaa sitä. Ja mihin kellonaikaan? Ahaa, samaan aikaan, kello 18. Hei hei. Heidoo.